mä oon mä, eli Milla. Ja mä oon kaveri, eli kaveri. Ja mä sanoin, tai siis kaveri sanoi, että se esittelee seuraavassa videossa sen kepparin. Ja mä esittän, että kahta on uusi. Mä ostin sen pari kuukautta sitten, mut uusi mulle. Tämmönen. Hänen nimi on Donna. Ja tää on tosiaan se myrsky, josta mä puhuin jo viime videolla, kun me esiteltiin itsemme. Ja myrsky on tosiaan ollut mulla jo joku Puoli vuotta. aika lailla puoli vuotta ja joo. Kattokaa meidän uudet shorts-videot, että en tiedä miksi, mä haluan että katsotte ne. Koska ainakin siinä yhdessä on kommentit päällä, niin siihen voi kommentoida. Muuten me ei ole pistetty kommentteja päälle, koska... Kai. Ja mulla on pikkuista, mennä lähteä ääni, ja sitten pikku nuhaa. Joo, ja mä oon tosiaan Millalla, eli minulla. Mä yötä. Mä yötä. Ja joo. Ja siis kun me kuvataan tätä video, niin nyt on keskiviikko ja kello on 18.56. Ja päivämäärä on 21. toukokuuta. joo, tiistai joo. Ja 2024. ehkä joo 2023. Ja meidän esittelyvideo, jos me esitellään itsemme. Jos et ole kattonut, niin katsokaa. Niin tiedätkö meistä jotain. Ja siis mä oon käynyt ratsastamassa kerran ja menen ehkä 1. päivä kesäkuuta, eli ensi kuun eka päivä ratsastaa. Ja toi mäkin on käynyt kerran jo ratsastaa. Toi oli mukana. Ja mäkin menen kesäkuun eka päivä ratsastaa. Ja mä menen ehkä, jos iskä nyt varaa sen, ellei iskä nyt joku viestipaikkaa. Ja joo. Mut Eli me päästään samalle tunnille ehkä. Mä olin eka kertaa Tenoa-tunnilla, koska mä en uskalta mennä ihan alkuistunnin vielä. Ja mun häiritsee, kun mä et voi liikkua kauheasti. Niin. Koska mun pää heitetään. Ja siis mä oon vaihtanut mun huonejärjestystä. Niin, koska... mä häivyn nyt. Joo, bye. Siis ennenhän mun koulupöytä oli tossa seinällä. Mut nykyään se on tossa niinku ikkunan alla, joka on paljon kivempi. Sitten mun sänky on niinku tässä. Ja tuolla on hylly edelleen. Ja sitten tässä on poistunut semmonen yksi niinku hylkö. Ja joo. Joo. Ja siis viime kerralla, kun kaveri oli meillä yötä äitin tykönä. Äiti Iskaeron on jo. Älä itke! No niin, me oltiin äitin tykönä yötä. Ja me nukuttiin äitin autossa. Se oli oikeesti hauskaa. Kuulostaa varmaan tosi tyhmältä. Joo, mulla on pieni flonssa ja vähän ääni lähtee. Ja mulla vuota nenä. Sama. Mut joo, se meni kiva. Yökylä oli viime viikolla. Mut tulee mieleen yksi yökylä, mitä mä en nyt halua sanoa tässä, koska siellä tapahtui vähän niinku kaikenlaista. Mikä? Joo. Ja siihen liittyy niinku mun koulupädi, kuvaaminen ja pussi, jossa on tavaraa. En kerro siitä sen enempää. Ja onko teillä alkanut jo kesälomaa? Ja jos ei ole, niin milloin se alkaa? Meillä ainakin. Niin mulla, ehkä mä ja mun kaverilla, niin meillä alkaa ainakin 1. kesäkuuta. Me haetaan silloin todistukset. Ja se kestää noin niin kuin tunni. Me mennään sinne puoli 9 ja tullaan puoli 10 takaisin kotiin. Tai minne menkään. Niin joo. Ja sen jälkeen me mennään Baldurille ratsastaan. Jos mä pääsen sinne. Mutta sanoi, että se voi maksaa perjantaina se. Joo. Ja siis mulla ja mun parhaalla kaverilla, eikä kaverilla, niin meillä on BFF-kodut. Tämmöiset bestie-kodut. Hyi mun naama näkyy. Ja voi se peitetään. Jos et ole vieläkään käynyt katsomaan niitä meidän shortseja, niin käykää nyt heti katsomassa niitä. Ja tykätkää niistä ja seuratkaa meitä. Kiitos! Ja hei! Muistakaa tykätä tästäkin videosta painamalla sitä peukkua siinä.
Tätä peukkua, ei tätä peukkua. Tätä peukkua. Ja sitten painakaa Tilausta. tilaa-nappi Ja ja kello päälle, että saatte ilmoituksen kaikista meidän videoista. mitä me tehdään. Ja jos katsot tänne asti, laita toi emoi tonne kommentteihin. Ja tää video alkaa olla tässä. Moikka! Moi!